varmaan ruotsalainen. Luultavasti joku kiinalainen. Siellä aakkosetkin ammoi sitten luotiin. Alkuasemaksi kivihakaan tuotiin. Se kylmän ilman lämpöiseksi laittaa. Ja hellessään se hurteiseksi vaihtaa. Tämä aparaatti huipujen on kunkku. Tosipan tuo ilmalämpöpumppu. Ja monen torpan seinästilaa ottaa. Ja naapureiden lämpö käydään ostaa. Kun toinen syvän unen öitä nukkuu. Niin toinen hikipäissä sängys puhkuu. Sen maltaitahan toki kyllä maksaa. Ajattele taksaa. Jos harakiri laitteen seinään liittää, saa onnea sen toiminnasta kiittää. Se kylmän ilman lämpöiseksi laittaa. Ja hellessään se hurteiseksi vaihtaa. Tämä aparaatti huipujen on kunkku. Tai se kai tuo ilmalämpöpumppu.